Lindhelminen Jokinen suomalaisketjuksi. Ja Jevan Zinchev aloittamaan Venäjän puolelta, heilläkin nelosketju jäällä. Kiekko tulee Jerofejeville, tämän laukaus. Oikeastaan siinä oli vain syöttö maalin eteen. Jokinen ja rohkeasti laidasta jälleen menee Jerofejevin ohi. Venäjän puolustajat joutuvat kyllä varsin kovasti koukkimaan ja käyttämään mailaa. Ja siinä tietysti Variksen Peti oli oikeassa, että voisi kuvitella, että viidellä puolustajalla, kun Venäjä joutuu pelaamaan, niin vauhti on se, mikä tässä nyt on ratkaisevaa. Ja kovat taklaukset Lind keskelle Jokiselle. Jokinen ei saa puitettua vain kiekkoa maalin eteen, ja sitten tulee venäläisrangaistus kiinni pitämisestä. Anatoli Fedotov lähtee rangaistusaitioon. Toinen Venäjän kahden minuutin rangaistus. Anatoli Fedotov, 30-vuotias Tappara-puolustaja, joka pelasi kauden myöskin Japanissa. Ja se Japanin kausi toi hänelle Japanin liigan parhaan pelaajan tittelin. Viime kausi Tapparassa tehopisteen 9+9. Fedotov on myöskin pelannut urallaan Anaheimin organisaatiossa, mutta on ollut nimenomaan farmipelaajana. Ei todellista paikkaa NHL:ään. Suomen ylivoima ja pelaamaan Nieminen, Ojanen, Nurminen. Jutila ja Strömberg puolustukseen. Nurmiselle kiekko heti päätyyn. Hyvin Jutila pitää kiekon, erittäin hyvin piti hyökkäysalueella, vaikka kova. Siinä pystyy kovin Bauttin pistämään kiekkoa takaisin. Bauttin voimakas taklaus, Bauttin uudelleen yrittämässä. Ja nyt siellä Ojasen kanssa Bauttin taistelee. Jälleen Jutila katkaisemaan ja vieläkin Suomi onnistuu, mutta ei onnistu enää. Ja sitten tulee Barkovin vastaisku. Myllys. Ja varmasti Jamolla on kyllä nyt vaikeaa maalissa, koska Venäjä on jo 3 maalia paukuttanut. Ja maalivahdille tosi hankalia tilanteita. Kaikki hienoja maaleja. Siinä ei Jamolla ole mahdollisuuksia jätetty. Strömberg. Rangaistusta yli minuutti on kulunut. Eikä tälläkään kertaa saada kiekkoa yli. Jutila joutuu pistämään se nyt helposti sinne. Fadejev katkaisee. Jerofejeva Fokin puolustuksessa Venäjällä Suomi vaihtaa. Eli tämän Koivun ylivoimaketjun jäälle. Saman tien siellä vielä vaihto, kun on kesken, niin Jassy pääsee kiekkoon. Mutta siinä on paitsi jo 2-viivan syöttö ja näin aloitus viedään sinne keskialueelle. Aleksei Jassin on aikanaan lähtenyt Jekaterinburista ja siirtynyt sieltä sitten Moskovan Dynamon jääkiekkokouluun ja sitä kautta NHL:ään. 23 vuotta on Jassinilla ikää. Peltonen, Koivu, Varis ylivoimaketjuna Suomella. Virta, Kiprusova puolustuksessa ja Jassin aloittamassa Butchajev ja nopeasti kiekko puolustajalle. Nyt on sitten Virranhantala kiire ja hyvin hän ottaa sieltä rännistä kiinni kiekon ja saa sen pelattua Varikselle. Tämä Koivulle, sitten on Kiprusovilla kiire ja on liian kiire. Venäjä jälleen onnistuu purkamaan. Alle minuutti rangaistusta jäljellä ja yhtään laukausta. Suomi tällä ylivoimalla ei ole vielä saanut Venäjän maalia kohti ammuttua. Virran avaus keskialueelle. Peltonen menee laidassa hyvin. Hyvin Koivu pelaa tilanteen ja jälleen on tulossa rangaistus. Ja sitten estämisestä tulee 2 minuuttia. Ja tulee suomalaispelaaja Petri Varikselle. Se leikki loppui siihen 23.50 ajassa. Suomelle 2 minuutin rangaistus. Ja venäläisrangaistus jäljellä 42 sekuntia, joten Venäjä pääsee sen jälkeen pelaamaan ylivoimapeliä. Siinähän törmää Marat Davidovin kanssa siniviivalla ja tästä antaa ruotsalaispäätuomari ensimmäisen 2 minuutin rangaistuksen Varikselle tässä turnauksessa. Helminen, Jokinen, suomalaishyökkääjät. Numminen ja Lumme puolustuksessa. Ja nyt on tarkan markan päivät sitten, kun 4-4 vastaan pelataan Sari Maattin. Lumme. Sari Maattin kääntyy ihan oikeaan suuntaan ja taas menee vähän painikilpailuksi. Niko Liisin ottaa Helmistä, mutta aika varovaisesti Venäjä tässä tilanteessa pelaa. Bauttin Davidov puolustuksessa. Numminen pistää kiekon Jokiselle. Jokinen harhauttaa Bauttinin taitavasti siellä kiekosta pois. Nyt olisi vain pitänyt päästä syöttämään paljon nopeammin. Sari Maatti tulee auttamaan ja niinpä Bauttin avaa Niko Liisinille. Muutama sekunti rangaistusta Venäjällä vielä jäljellä ja sitten on 5-4 vastaan Venäjällä. 1.20 aikaa pelata. Kova laukaus Sari Maattinilta ja Myllyksen hanska heilahtaa. Saman tien Venäjä saa aloituksen vielä Suomen puolustusalueelle. 19 on Mihail Sari Maattin, Itil Kasanin pelaaja. Sieltä taas vaarallisesti puolustajan jaloista
Ja Venäjä rakentaa tietysti jo tähän valmiiksi sitä ylivoimaketjua, kun saadaan Fedotov rangaistusaitiosta pois. 3 sekuntia Fedotovin rangaistusta jäljellä. Venäjä johtaa ottelua 3-2. Ja toinen erä alkoi oikeastaan samalla tavalla kuin ensimmäinenkin. Nyt vain oli kulunut vain 1.27, kun tämä mies eli Oleksiy Yashin siirsi kiekon oikeastaan tyhjään maaliin. Siinä Aljek Bielov antoi hyvän syötön ja heti Venäjä voittaa aloituksen. Ja laukaisu tulee viivalta. Yashin oli vetäjänä, Virta ja Suomi purkaa. Venäjä siis täysilukuinen. Fokin. Ja taas sama ylivoimakuvio. Siellä ovat siis Yashinin laidolla 15 Afinogenov ja 27 Karaljuk. Hyvä suomalaiskatto jälleen. Venäjä painaa kiekko Suomen alueelle. Nyt on Virralla aikaa kyllä. Virran rännikiekko. Sieltä tulee Fedotov katkaisemaan, mutta ei ole hätää. Ja kiekko saadaan sinne ja 2-1 tilanne. Kiprusov tulee mukaan hyökkäykseen. Peltonen, mikä on Peltosen ratkaisu? Poikittain Kiprusoville. Kiprusov vetää ohjaa voimasta paikasta. Siinä Suomen alivoimamaali oli lähellä. Ja nyt on kiire jälleen puolustukseen, kun Venäjä tulee vastaiskuun. Afinogenov. Takaa tulee Yashin. Todella taitava mailan käsittelijä, mutta hänet pysäytetään jälleen. Ja taas tulee kahdella kahtamassa alivoiman hyökkäys. 1.5 minuuttia rangaistusta jäljellä. Peltoselle pelataan kiekko. Remmari vetää. Ja siinä jälleen venäläispelaaja on jalkoineen edessä. Nyt on Suomella ollut 2 erinomaista paikkaa alivoimalla. Tasoittaa ottelu 3-3. Karaljuk. Osoitus vain siitä, että kyllä Venäjänkin peli aukeaa, kun se hoidetaan kunnolla. Helminen ja sitten kiekkoja. Pistetään jälleen Fadejevin päätyyn ja nyt siellä on sitten vuorostaan vaikeuksia Lindin kanssa jälleen venäläispuolustajista Jero Fejev. Voimakkaasti lähtee kuitenkin nousemaan. Venäjän ylivoimakuvio on nyt aika heppoinen. Kiekko vain ränniin ja päätyy ja se onnistuu. Marosov ja keskelle hän tulee vaarallisesti. Jero Fejev pääsee vetämään. Myllys torjuu ja siellä on kova ruuhka maalin edessä. Numminen Jero Fejev jälleen ja ohi menee. Suomi on jo täysilukuinen. Kiekko menee keskialueelle ja Davidov kiekon perään. Varis jää sinne kentälle. Nyt Lind painaa sinne puolustajan kimppuun. Ja venäläiset pakotetaan jälleen harhasyöttöön. Strömberg. Reilut 6 minuuttia toista erää pelattu ja Suomi tulee hyökkäykseen. Hyvä Helmisen laukaus, mutta nyt oli Fadejev etukulmassa ja torjui varmasti. Ja maskiakaan ei ollut. Butchajev jälleen pystyyn, mutta nyt pääsee Antti Aalto siihen väliin. Ajaa siellä Marashovin kimppuun. Ja vähän paini kilpailuksi siellä mennään. Saman tien venäläispelaajista. Siellä on Butchajev häiritsemässä. Butchajev, joka on pelannut 101 maaottelua Venäjän paidassa ennen tätä, on ehdottomasti tämän ryhmän kokeneen pelaaja. Sitten tulee jälleen avoin paikka tällä kertaa. Kiekko pomppaa sinne Yashinille kuin ilmaiseksi. Ja nyt Myllys torjuu ja Suomi kestää. Mutta kyllä näitä yllättävän helposti näitä tilanteita jatkuvasti aukeaa Suomen maalin edustalle. Siinä oli Yashinille taas yllättäen tulla paikka. Tässä tulee tämä Peltonen, Kiprusov. Hyvä kuvio. Ehkä ainoastaan pikkaisen liian taakse tuli syöttö ja Kiprusov ei saanut aivan puhtaasti suoraan lauottua siitä. Siinä vuorostaa Raimo Helminen. Suomelta ykkönen jäälle. Ja Venäjän ketjuna Butchajev, Yashin, Bielov. Kiprusov. Jutila. Varvio. Jutila pelaa Varviolle, Butchajev pääsee väliin, Jutila. Bielov tulee siellä Kiprusovin kimppuun. Ja rajusti Bielov ottaa Kiprusovia, takaa tulee Yashin. Butchajev, Yashin. Taas on Suomi vähän ahdingossa, onneksi ollaan kulmauksessa, sitten pystyyn pelattiin Varviolle. Kiekko menee aina sinne Marat Davidoville saakka, tämän avaus pitkää ei tule. Venäjä vaihtaa aika nopeasti. Nyt vuorostaan Suomella olisi hyvä iskeä Varvio ja nopeasti Jantoselle pystyyn. Jantonen jättää Varviolle, Varvio vetää ja Fadejev torjuu eteensä ja nappaa kiekon alleen. Kyllä Suomi nyt aivan oikein pyrkii laukomaan paljon, koska tämä ongelma on Fadejevillä kuin Myllykselläkin. Hyvin vähän on tullut kumminkin laukauksia ja sitten kun ne laukaukset tulevat, niin ne ovat aina pahoja. Tässä kaksikko Jantunen Varvio. Toista erää pelattu. Jarkko Varvio. Varviolle tänään 63. maaottelu. Nikolishin venäläisaloittajana. Fokin ja Jero Fejev puolustuksessa. Ja Suomi on luonnollisesti myöskin vaihtanut uuden ketjun jäälle. Saku Koivun ketju on jäällä. Nummeliin. Kiekko Varikselle. Nikolishin ottaa Nummeliinia. Niinpä sieltä joutuu takaa tulemaan jälleen
Teppo Numminen katkaisemaan. Sitten jälleen kahdella kahta vastaan. Varis Koivu mukana myöskin. Peltonen tulee takaa. Varis pelaa poikittain Koivulle, mutta hänet ottaa Fokki varmasti kiinni. Vauhtiahan tässä pelissä on ollut kyllä vähän ehkä silmittömästikin välillä. Nikoli Jyssin ja keskustaan jättää siinä Sari Maattinille. Hyvin suomalaiset tämän aavistivat. Varis syöttö, joka menee tällä kertaa Davidoville. Davidov ei kunnolla kiekkoa saa, vaan Varis tulee jälleen siihen tilanteeseen. Sitten on vuorostaan Venäjän paikka iskeä Nikoli Jyssin. Nyt ovat molemmat taas pelanneet pitkään samalla hyökkäyskolmikoilla. Suomenkin pitäisi ehdottomasti päästä nyt vaihtamaan. Venäjä vaihtaa, käyttää tilaisuutta hyväkseen. Varis. Helminen on tullut jo jäälle ja Varis sitten antaa vain Suomellekin aikaa ja mahdollisuudet ennen kaikkea aloitukseen Venäjän alueelle. Jälleen komea yleisömäärä, 13 290 katsojaa täällä areenalla seuraamassa Suomen edesottamuksia. Tällä hetkellä näyttää tiukalta. Venäjä johtaa 3-2 tätä ottelua. Helminen, Lind ja Jokinen laidoilla. Ja siinä otetaan aloitus uusiksi. Venäläispelaajat siellä liikkuvat liian aikaisin. Ja Venäjältä nelosketju jäällä. Karaljuk, Jepan Chinchev, Afinogenov. Todella tämä vasenlaituri numero 27, Aleksandr Karaljuk, hän oli pelikielossa pitkään. Sai ensin vuoden pelikielon, mutta sitä Venäjän liitto valitti ja nyt hän vapautui pelikielosta huhtikuun lopussa. Tämä tapahtuu harjoitusturnauksessa Kanadassa, jossa tiedot kertovat hyvin epämääräiset tiedot, että se olisi Karaljuk lyönyt tuomaria ja tästä tämä pelikielto sitten hänelle tuli. Joka tapauksessa muutakin sähläämistä hänen kohdallaan on ollut, koska hän on pelannut kahdessa seurassa tällä kaudella pelikielosta huolimatta, eli Krilja Sovjetovissa sekä myöskin farmijoukkueessa Manitobassa. Eli ihmeelliset ovat maailman tiet, mutta siitä huolimatta nyt miehen pelioikeudet ovat kunnossa. Tämä juuri, numero 27, Aleksandr Karaljuk. Voitti toissa kaudella muuten Venäjän liigan pistepörssin. On San Joseen varaus, mutta on pelannut Phoenixin organisaatiossa nyt viime aikoina. Markov venäläisaloittajana ja suomalaisaloittajana siinä on Janne Ojanen. Nopeasti jälleen kiekko Nummiselle, Numminen vastaan Fokkiin ja siinä Numminen jätti tavallaan nousun kesken ja niinpä Venäjä pääsee katkaisemaan. Kyllä he harrastavat rohkeita avauksia ristiin omalta alueelta. Siitä tulee pitkä kiekko. Näihin kun suomalaispelaajat pääsisivät väliin, niin siinä olisi tilaisuus iskeä. Ja jälleen Ojanen, joka on meidän paras aloittajamme tilastojen mukaan. Venäläiset sieltä kiekon vain kaivavat itselleen ja sitten pelataan pystyyn Barkoville. Barkov, vaarallinen laukaus. Myllys torjuu ja nyt siellä sitten omat miehet ovat vielä jo kiekkoa. Eli Nummisen pomppii kiekkoja on mennä maaliin. Sitten tulee jälleen kääntölaukaus Barkovilta uudelleen ja Myllys torjuu. Nyt oli Venäjällä tilaisuus mennä 4-2 johtoon. Kaksi avointa paikkaa. Ja ennen kaikkea Aleksandr Barkov oli pelaaja, joka pääsi yrittämään. Siinä tulee ensimmäinen tilanne, Myllys torjuu ja näette kuinka kiekko kimpoaa inhottavasti sinne Nummisen suojuksiin. Ja sitten Ojanen ja Numminen kaatuilivat yhtä aikaa. Marasov pelaa kiekon uudelleen Barkoville ja jälleen Myllys on edessä. Barkov, 32-vuotias Tapparan pelaaja. Tapparan joukkueen paras pistemies meneillä liigakaudella, Jerofejev. Siinä ei maskia ollut, näin Myllyksellä helppo tehtävä Aalto, mutta Butchajev vääntää voimakkaasti kiekon itselleen. Jashin, tämä on ollut paras ketju ja katsokaa missä Suomen puolustajat ovat. Ja nyt se kiekko sinne maaliin menee ja meneekö se peräti Kiprusovista. Kyllä nyt täytyy sanoa, että hojaa pojat. Nyt jos ei tämä leikki lopu, niin tässä käy huonosti. Siellä Myllyskin käy tosi viileänä. 29-42 pelattu ja Venäjä siirtyy 4-2 johtoon. Siinä oli ensin aivan avoin paikka maalin edessä, jossa suomalaispuolustuksesta ei ollut tietoakaan eikä tosin hyökkääjistäkään. Tässä näet ensin tämän tilanteen. Jashin syöttää sinne maalin eteen. Sen Myllys pelastaa, mutta sitten Bielov
ja Kiprusovi jalasta kiekko maaliin. Näin venäläispelaaja Aljek Bielov merkitään tässä maalin tekijäksi. Ja nyt alkaa sitten Leijonilla olla tosi paikka. Kahden maalin takaa-ajasemasta lähdetään liikkeelle. Ja heti on tulossa rangaistus perään. Ja kaiken lisäksi se tulee Suomen joukkueelle estämisestä. 29-55. Ja katsotaanpas nyt sitten. Kyllä sinne sittenkin lähtee Andrei Nikolishin, vaikka siinä nyt oli ensin Peter Anderssonilla vähän sen näköinen ilme. Mutta Andrei Nikolishin sinne lähtee. Eli siinä hän ottaa lummetta. Venäjän 3/2 minuutin rangaistus ja tämä Washingtonin ammattilainen rangaistusaitioon. Ja nyt alkaisi olla maalin paikka. Peltonen, Koivu, Varis, Kiprusova, Virta puolustukseen. Virta rauhallisesti hän pelaa tilanteen ja odottaa, että suomalaispelaajat pääsevät asemiin. Koivu jatkaa nopeasti. Ja siellä on maalin edessä heti kunnon mylläkkä. Sinne Ville Peltonen voimakkaasti ajoi. Venäjä lyö kiekon Suomen alueelle. Virta saa siellä Sarmaattinin kimppuunsa ensimmäisenä. Jälleen keskialueelle Peltoselle. Peltosen hyvä avaus. Anteeksi, Peltonen nimenomaan sai kiekon Koivulta maalin eteen. Fadejen puuttuu peliin. Koivu ja Varis maalin takana. Ja Suomi kaivaa kiekon sieltä itselleen. Yli minuutti reilusti aikaa vielä jäljellä. Ja nyt vain maltilla pitäisi pelata Peltoselta Koivulle. Varis on siinä P-pisteiden välissä. Maila jäässä odottamassa Kiprusov, eikä saa kiekkoa haltuunsa. Ja näin jälleen on uudelleen haettava vauhtia. Virta. Markov venäläispelaista ottamassa kiinni. Varis. Ja Venäjä ei vielä päässyt siinä alivoimapelaajia vaihtamaan, niinpä Varis tuo voimakkaasti kiekon ylös. Pelaa sen Peltoselle. Peltonen vastaa Fokin. Ja sitten siellä sekä Fadejev että Bragafiev sulkevat kiekon. Ja sieltä haetaan sitten Fadejeville uutta työkalua. 1-0-2 Nikolishinin rangaistusta jäljellä. Siinä näette tämän Ville Peltosen röyhkeän nousun. Näin se pitää juuri tehdäkin voimakkaasti maalille. Tällä kertaa Fadejev torjuu. Ville Peltonen, joka tällä kaudella pelasi San Joseessa vain 28 ottelua. 2+3. Toinen Suomen ylivoimaviisikko jäälle. Nieminen, Ojanen, Nurminen. Nummeliin ja Lumme puolustukseen. Hyvin Nurminen hakee kiekon Nummeliin. Nyt vain pitäisi taas saada maltilla peli käyntiin. Nurminen jättää siinä varmasti kiekon Ojaselle niin kuin tekeekin. Eli hän on nyt jakajan paikalla. Ja sitten jälleen maalin eteen Nurminen. Lumme pääsee kiekkoon. Saa kimpusen Bragafievin toiseen reunaan Ojaselle. Ojanen rauhallisesti pelaa tilanteen ja maltillisesti ennen kaikkea. Nurminen, Ojanen, Nieminen. Ja siitä tulee Niemisen veto. Hyvin pelattu kuvio jälleen. Fadejev kestää, kun laukaus tulee kohti maalia ja sitten vuorostaan venäläisten purku onnistuu. Siinä Jerofejev katkaisee rangaistusta puoli minuuttia jäljellä. Nummeliin. Jashin on tullut kentälle. Lumme avaa Nurmiselle laitaan. Nurmisen koukki siinä Butchajev kumoon. Ja sitten Jashin kiekko Nummeliinille. Lumme. Ja nyt ei hirveästi kyllä näitä saisi tulla. Myllys jatkaa Nummeliinille. Nyt olisi venäläisillä kaksi pelaajaa syvällä. Siellä Suomi pääsi nopeaan vastahyökkäykseen. Muutama sekunti rangaistusta jäljellä. Nieminen pelaa kiekon pystyyn tavoitellen Nurmista. 12 minuuttia toista erää pelattu. Venäjä täysi lukuinen ja Venäjä johtaa ottelua 4-2. 3-2 Jashin, 4-2. Maali merkittiin Jelofille, mutta se meni Kiprusovin luistimesta maaliin. Helminen kiekon perään. Jokinen, voimakkaasti Jokinen taklaa siellä. Tämä ketju on ehkä pelannut suomalaisketjusta kuitenkin varmimmin ja tarkimmin ja saanut myöskin tilanteita luotua tasaviisikoinen, niin kuin nytkin tuntuu olevan aika hyvänäköinen pyöritys. Siinä pelataan kiekko Nummiselle. Numminen jättää se sinne maalin eteen. Bauttin joutuu voimakkaasti sitomaan siellä Helmistä. Lindottaa kiekko, saa kimppuunsa Nikolishinin. Numminen, Lind kaatuu ja Venäjä tuo kiekko väkisin ylös. Siinä Numminen nyt pelasi jälleen varmasti eikä lähtenyt ryntäilemään. Siitä huolimatta Jashin ottaa kiekon ja pystyy pelaamaan sen kulmaukseen. Ja sitten on tulossa rangaistus jälleen.
ja ryntäyksestä 2 minuuttia. 32-42. Ja Nummisen Teppohan sinne joutuu lähtemään. Tässä näin. Ei tämä Suomen asemia todellakaan paljon paranna. Phoenixin 28-vuotias puolustaja. Joko NHL:ssä on pelannut kunnioitettavat 629 ottelua runkosarjassa. Ja niissä Tepon pisteet 55 maalia, 237 maalijohtanutta syöttöä. 9 kautta Teppo on pelannut NHL:ssä, mutta nyt sitten Suomen tärkeä alivoima jälleen. Nyt voisi jo melkein sanoa, että missään nimessä ei saisi Venäjää päästää maalin tekoon. Venäjä on pelannut koko ajan tässä turnauksessa paremmin ja paremmin. Ranskapeli oli heiltä kaikkein huonoin. Senkin he voittivat. Ja nyt sitten kun saatiin Jassin vielä kehiin mukaan, niin Venäjän peli on selvästi vielä saanut lisää uusia ulottuvuuksia. Nyt olisi tarvittu niitä Jamon paraattipelastuksia tänään siinä ottelun alussa, kun Venäjä sai näitä tilanteita ja Barkov ja Zubin pääsivät yksin läpi. Mutta tällä kertaa venäläispelaajat olivat taitavia, pistivät kiekon maaliin. Jassinin ympärillä taas ovat, nyt siellä on Jepan Shinchev näköjään toisessa laidassa ja toisessa laidassa Karaljuk. Eli nyt on vaihdettu sitten Afinogenov tästä ylivoimaketjusta pois. Ja Fokin ja Fedotova puolustuksessa. Suomalaispurku onnistuu, siinä ei Fedotov pysty katkaisemaan. Fokin saa Ville Peltosen peräänsä. Ja yllättävän rauhallista ja hiljaista on, kun lähes 14 000 ihmistä on täällä hissukseen. Ja jännittää rystyset valkoisena, että mitähän tässä vielä tulee tapahtumaan. Fokin ristiinkulmaukseen jälleen, siellä on Peltonen. Peltosen purku vain epäonnistuu ja Venäjä pääsee ylivoimansa pyörittämään. Kiekko pelataan jälleen Jassinille, siellä Peltonen yritti loppuun saakka karvata Kiprusov kimppuun. Maalidessa on Virta, hän seurailee mitä selän takana tapahtuu, niin kuin on syytä kyllä seuratakin. Kiekko jälleen Fedotoville viivalle. Jassin on nyt siirtynyt kulmaukseen ja niinpä siellä on Karaljuk jakamassa. Ja Jepan Cincin maalin edessä. Vajaa minuutin rangaistusta vielä jäljellä. Ja nyt tulee Fokinille paikka. Fokin maalin eteen. Siinä pyrkii Jassin ohjaamaan. Karaljuk kiekon perään. Fedotov pystyy pelaamaan sen Suomen alueelle takaisin. Jassin ja Virta voimakkaasti hänen kimppuunsa siellä maalin edessä. Nyt on Kiprusov, mutta jälleen on toisessa kulmassa Jepan Cincin vapaana. Hänelle kiekon Jassin pelaakin. Ja Venäjän ylivoima pyörii. Ja nyt kiekko käy kyllä keskialueen puolella onneksi. Venäjä vaihtaa ylivoimapelaajat ja saman tien Suomi pääsee vaihtamaan alivoimapelaajat. Sehän tässä se kaikkein tärkein asia. Kiprosovin syöttö onnistuu, vaikka lähteekin pystykiekkona, menee Koivulle ja Koivu vie kiekon alueelle, saakka hänet Jerofejev koukkii. Saku pelaa hienosti Nummelinille, Nummelini vetoo, mutta nousee aivan liian korkealle. Ja näin Venäjä pääsee vielä yhteen ylivoiman hyökkäykseen. Marosov. Hänkin vasta 20-vuotias Krilja Sovjetovin laituri. Lumme katkaisee varmasti ja suojaa siinä niin, että suomalaispelaajista Raimo Helminen lyö kiekon päätyyn. Ja nyt pitäisi sitten Leijonien pistää kyllä uutta vaihdetta sisään. Joukkue on täysilukuinen ja tätä erääkin on jäljellä vielä yli 5 minuuttia. Venäjä johtaa 2 maalilla. Ja eihän meillä todellisuudessa tässä erässä kovin montaa kunnon paikkaa ole ollut. Laukaukset, jotka ovat tulleet kohti Fadejevia, ovat menneet melkeinpä kohti kaikki. Jutila, Olli Jokinen. Lindvasta nyt tulee kentälle, painaa sinne kuitenkin Marat Davidovin perään ja Jokinen pelaa, anteeksi, Lind pelaa loppuun saakka taklaten Davidovia, pakottaa tämän näin sinne kulmaukseen, Lind menee itse maalin eteen ja sitten jälleen kaadetaan suomalaispelaaja maalin edessä, nyt on Jutilalla paikka ja tuleehan se maali, Suomi nousee jälleen taistelemaan. Timo Jutila nousee sieltä rohkeasti ja 35-16 ajassa vääntää tämä ketju kavennuksen 4-3. Ja taas vähän saadaan lippuja liehuttaa. Timo Jutila, joukkueen kapteeni, näyttää esimerkkiä. Erittäin hyvin siellä taas Jokinen ja Lind ja Helminen tekivät työtä. Niin kuin näette, Juha Lind siinä sitoo Marat Davidovin. Ja varmasti Juti nostaa kiekon yläkulmaan. Siihenkin voitaisiin merkitä 2 syöttäjää. Eli Helminen ja Jokinen. Jokinen nyt ilman muuta, mutta kyllä pitäisi 2 syöttäjää löytyä. Kyllä sieltä löytyy niin kuin pitääkin. Tärkeä Suomen kavennus, 35-16. Timo Jutila, 243. maaottelu ja Jutin 40. maajoukkueuran maali.
Ollaan taas maalin päässä, mutta ollaan edelleenkin tappiolla. Ja Nieminen tulee sieltä uudelleen. Saa kimppuunsa siinä Jupinin. Antti Aalto on toisessa laidassa, Varvio toisessa laidassa. Ja yleisö herää jälleen. Varvio. Numminen Nummeliin puolustuksessa. Fokin. Rajusti Fokin joutuu pelaamaan korkealla mailalla siellä. Ja Antti Aalto taistelee, mutta Nikolissin ottaa kiekon. Nyt on Venäjä taas painettu ahtaalle. Sieltä tulee Numminen katkaisemaan, mutta takaa nousee jälleen Nikolissin. Hänet ottaa Varvio. Rangaistusta ei saisi, eikä saa ottaa nyt tähän erän loppuun. Nummeliin. Uudelleen Nummeliin. Ja nythän varmasti Sitosari Maattinin ja Nikolissin katkaisemaan. Nyt otetaan Fokkinia, mutta Suomi ei saa kiekkoa millään omalta alueeltaan pois, kunnes sitten Varviota tavoitellaan. Tässä nyt siis Antti Aalto pelaa Niemisen ja Varvion kanssa. Se tietää sitä, että Jantunen oli tästä laidasta pois. Ja katsotaan nyt sitten, tietääkö se tätä, olisiko Jantunen siirretty tähän seuraavaan ketjuun. Kyllä on. Eli hän pelaa nyt siellä Nurmisen ja Ojasen kanssa. Suomi on sekoittanut nyt ketjuja. Pitkä kiekko. Juha Lind, esimerkillinen taistelu edellisessä vaihdossa. Niin kuin myöskin Raimo Helmi sieltä. Näette, kuinka Helminen jatkaa Jokiselle tämän vielä siitä. Pystyy pelaamaan kiekon Jutilalle, joka mainiosti tulee sieltä venäläispuolustuksen välistä ja ohjaa kiekon maaliin. Suomi on siis nyt tehnyt uuden ketjun tähän. Ojasen laidoilla Nurminen ja Jantunen. Ja venäläisaloittajana Jevan Zinchev. 3,5 minuuttia ottelun toista erää jäljellä. Virta, Kiprusov. Jevan Zinchev Virran kimppuun. Nurminen jatkaa kiekon päätyyn. Jantusen kautta Ojaselle. Ojanen vastaan Davidov. Ja aika rajusti joutuu Davidovkin käyttämään nyt käsiään. Venäjä purkaa. Nyt on Venäjä joutunut ainoastaan rikkomaan peliään. Sommitelmia ei ole nähty pitkään aikaan yhtään. Sen sijaan Suomelta nähdään koko ajan Ojanen ja laukauksia satelee. Ja Fadejev pystyy pitämään kiekon hallussaan. Nurminen nopeasti sinne maalin eteen heti. Janne Ojanen, Malmöön keskushyökkääjä. Joka tällä kaudella Ruotsissa teki 10 maalia, antoi 29 maalia osannutta syöttöä, sijoittui pistepörssissä 15, vaikka oli kuukauden päivät poissa loukkaantumisen vuoksi. Suomi vaihtaa Koivunketju jäällä ja Koivunketju on normaalissa muodossaan. Näin se tietää sitä, että Jantunen ja Antti Aalto olivat ainakin edellisessä vaihdossa vaihtaneet paikkaa. Kovaa tiukkaa vääntämistä. 7 maalia on jo nähty. Venäjä johtaa ottelua 4-3. Koivu häviää aloitukseen. Barkov. Hyvin hänet Lumme sitoo. Pääseekö Varis siihen väliin? Kyllä pääsee. Lumme työntää ja tökkää kiekon Peltoselle. Peltonen pyörittelee. Ja sitten vaan laukauksia koti Fadejevia. Siellä on nyt omiakin pelaajia niin paljon edessä. Ei sitä pysty Barkovkaan purkamaan millään. Fedotov Variksen kanssa taistelee. Sitten Bautin. Bautinkin hyvin varovaisesti nyt ottaa siinä suomalaispelaajia. Tietäen sen, että rangaistuksia tulee helposti. Varis tulee sieltä esiin. Fedotov pelaa ilman mailaakin. Ja Varis sieltä väkisin vääntää yhdessä Koivun kanssa. Ja Bautin jälleen. Ja nyt sitten Venäjä sieltä kiekon löytää. Barkov. Ja rauhoittaa. Edelleenkin Anatoli Fedotov pelaa siellä ilman mailaa. Ja sitten Barkovilta pitkä kiekko. Hyvin eriskummallinen ottelu tämä on ollut ennen kaikkea Suomen maalivahdin Jarmo Myllyksen kannalta. Ensimmäisessä erässä tuli 6 laukausta, niistä 2 livahti maaliin. Ja tässä toisessakin erässä niin laukaukset ovat olleet vähissä. Yksi Barkovin paikka, jossa hän 2 kertaa pääsi yrittämään, mutta muuten tosi vähän tilanteita. Siitä huolimatta Venäjä on jälleen pystynyt 2 maalia tekemään. Joista toinen, niin kuin sanottu, oli kyllä onnenkantamoinen. Se poppasi Kiprusovin luistimesta. Maalin sitä edelsi kyllä täydellinen sähläys Suomen puolustuksessa. Siellä maalin edessä seisoi punamekkoinen mies aivan vapaana. Eli Aljek Bielov, ja sitten kun hän vielä haki kiekon ja käänsi sen maalille, niin eikö se pomppaa Kiprusovin jalasta maaliin. Siinä juuri Aljek Bielov.
pelaa Sveitsin B-liigassa tai pelasi menneen kauden suurin joukkueessa. Hän on lähtöisin aikanaan Moskovan Tšetskasta, käynyt myöskin Rapakon toisella puolella Clevelandissa Farmin seurassa pelaamassa. Yashin, nyt taas pelissä on vähän sellainen passiivinen vaihe, vielä olisi 2 minuuttia Suomen aikaa, yrittää iskeä vielä, pakottaa Venäjä ahtaalle, Suomelta on Helmisen ketju jäällä, joka on todella Suomen joukkoista ja ketjusta parhaiten saanut pelin aina Venäjän alueelle. Jerofejev saa perässä sekä Jokisen että Helmisen. Suomi vaihtaa saman tien venäläisavaus jälleen ja pitkä kiekko siitä myös jälleen tulee. Siinä on onnistuttu hyvin, että Venäjä ei ole päässyt tätä viisikkopeliä juuri pelaamaan, mutta armottomalla prosentilla Venäjä on maalit tehnyt näistä paikoista. ...18.22 pelattu. Antti Aalto aloittamaan, ja hän nyt pelaa näköjään sitten ainakin tässä vaiheessa pysyvästi Niemisen ja Varvion kanssa. Suomelta nyt ei löydy vain aloituksen voittajia hyökkäyspäässä, eikä puolustuspäässäkään. Davidov pelaa pystyyn, tavoitelle Nikoli Ishin ja Kiprusov saa kimppuunsa Sarmaattinin. Jälleen Virta avaus keskialueelle ja siinä ajaa Antti Aalto aika rajusti Bauttinin päälle. Onneksi sitä ei rangaistusta tule, vaan tulee ainoastaan paitsio vihellys. Tämä on myös ollut hyvä ketju, tämä Nikoli Ishin, Tšupin, Sarmaattin. Venäjä on rakentanut 2-4 aika tasaista ketjua tähän, nyt kun he saivat paikat täyteen. Ja todella Sergei Petrenko, joukkueen paras pistemies tässä turnauksessa, on loukkaantumisen vuoksi loppupeleistä poissa. Eli se on selvä paha menetys Venäjälle. Petrenkohan pelasi ykkösketjussa. Koivun ketju vielä Suomelta ehtii jäälle ja ehtii varmasti toinenkin vaihto tulla Koivulle. Pelataan. Koivun kimpussa on heti Davidov. Sitten Tšupin koukkii Koivua. Kahdella pelaajalla hyvin. Venäjä saa keskialalla tukkoon paikat. Koivu joutuu pistämään kiekkoa jälleen päätyyn. Tuonne painaa niskakörmyssä Maris. Sieltä tulee Strömberg rohkeasti katkaisemaan. Ja viimeinen minuutti on tullut toista erästä käyntiin ja siihen Lumme tulee rohkeasti jälleen esiin. Sitten kiekko ja pomppii, mutta ei pomppi meille ainakaan vielä. Siellä on Venäjän maalilla armoton torikokous, siellä ollaan kuin vappumarssilla melkein. Venäjän vastahyökkäys ja kiekko kimpoaa siinä suomalaispuolustajan Lumpeen mailasta. Myllys jatkaa nopeasti Peltoselle. Siinä oli hyvä mylläkkä, sitten on uutta tulossa jälleen Varis. Koivu mukana hyökkäyksessä. Koivulle kiekko pelataankin. Siellä on aikaa, vähän alle 1.5 minuuttia. Koivu harhauttelee. Takaa tulee sitten Peltonen, menettää kiekon ja Jevan Zintsev nappaa sen itselleen. Ja nostaa vielä Venäjänkin viimeiseen hyökkäykseen. Suomen puolustus valmiina, siellä on Numminen. Ja rohkeasti ja rajusti Numminen ajaa siellä miehen päälle. Lummekin on maalin takana ja jälleen maalin edustaa vapaana. Suomalaiset saavat kuitenkin kiekon itselleen. Ja niin tässä taitaa käydä, että kolmanteen erään joudutaan lähtemään tappioasemasta. Ei auta mikään. Sekunnit kuluvat, Afinogenov ottaa kiekon. 2 erää on pelattu ja sama tilanne on, että Suomi joutuu takaa jo asemiin. 21-27, 3-2 Aleksei Yashin. Siinä pelattiin Suomen puolustus kyllä täysin sekaisin. Se oli juuri se ensimmäinen pitkä vaihto. Syöttäjä siinä maalissa Bielov. 4-2 maalintekijä sitten Suomen ketju, joka koottiin toisen erään. Eli Aalto, Nieminen, Varvio ja puolustajaparina Lumme ja Numminen. Ja Barkovin ketju on Venäjältä jäällä. Ja nyt varmasti on ainakin se homma puhuttu selväksi, että ensimmäinen vaihto, alku täytyy pelata äärimmäisen tarkasti. Venäjä on 2 kertaa nyt molempien erien alussa pystynyt tekemään maalin. Ja nyt olisi Suomen aika sitten tehdä se sama temppu. Aalto. Kiekko menee Nummiselle. Tämä jatkaa sen keskialueelle Varviolle. Varvio jättää Niemiselle. Nieminen nostaa kiekon hyökkäykseen. Varvio tähän hakee. Varkon pääsee väliin. Strömberg tulee sieltä takaa nyt sitten loppuun saakka. Ja jälleen tulee koukkua kainaloon. Ja siitä pääsee Venäjä sitten vastaiskuun. Erikoista on kyllä tämä, että siihen ei nyt millään löydy lääkettä näihin koukkuihin. Myllyksen paraatin pelastus. Ja kyllä nyt ruotsalaistuomari voisi jo vähitellen ruveta aukaisemaan silmänsä enemmänkin. Täällähän ne eivät ole koskaan auki, mutta eivät näytä olevan myöskään tuolla kentällä välillä. Kiprusov pelaa kiekon päätyyn. Ja siellä on nyt vuorostaan Fokin ottamassa Aaltoa. Jälleen on pitkää vaihtoa nyt tämä hyökkäys. Kolmikko pelannut Aalto. Nieminen maalin takana. Varvio menee sinne myöskin. Kiprusov Virta on vaihdettu puolustukseen. Eli pakit on saatu vaihdettu ja hyökkäys kolmikko vaihdetaan myöskin. Kiprusov
Saa kimpussa siinä Butchajevin. Jashin Butchajev. Jesar Martin, siinä on nyt ketju, joka on Venäjältä jäällä. Virtaa, nyt on Jashinilla jälleen kiekko ja tämä päästetään pyörittämään. Aivan vapaa vaikka Bautinille, Bautini vetoo, Myllys torjuu. Ja kiekko on hetken aikaa siinä hukassa, kunnes sitten siihen pääsee suomalaispelaaja väliin. Ja näin nopeasti jälleen kiekkoa keskialueelle. Peltonen ja Koivu, molemmat ovat hyökkäyksessä mukana. Tilanne on paitsio, siellä Varis livahtaa toiselta puolelta jo paitsioon. Jälleen Aleksei Jashin järjesti Venäjälle tilanteen. Siinä näette, kuinka tämä taitava keskushyökkäjä on kyllä tuonut tehoa paljon lisää. Oikeastaan ainoa meidän onnemme oli se, että se tuli tällaiselle jäykkäkädelle kuin Sergei Bautinille tämä maalintekopaikka. Bautin, joka ei ole todellakaan mikään maalintekijä, ei tälläkään kertaa pystynyt vapaasta paikasta ratkaisemaan. 1.28 pelattu. Jantunen, Ojanen, Nurminen. Ja nyt siellä on Numminen Jutila puolustuksessa, eli puolustajaparejakin on nyt vähän muutettu. Ja saapa nähdä, pelaako Suomi vielä 7 puolustajalla vai siirrytäänkö 3 puolustajaparin käyttöön. Fadejev oikein Ojanen siitä tekee ja pakottaa Fadejevin katkaisemaan pelin yhdessä Nurmisen kanssa. Kai Nurmisen rannetta tarvittaisiin nyt sitten taas tehokkaaseen käyttöön. Tässä turnauksessa Kaitsu on pystynyt jo tekemään maaleja. 3, mutta lisää tarvittaisiin. 4-3 Venäjä johtaa. Ja ottelupanossa on siis se, että lähteekö Suomi 2 pisteellä ylempään jatkosarjaan vai lähdetäänkö sinne 0 pisteestä. Venäjällähän 2 pistettä on jo plakkarissa tsekkivoitosta ja tsekillä vuorostaan 2 pinnaa Suomi-voitosta. Ojanen, Jantunen. Ja sitten jälleen peli poikki. Tällä kertaa Nikolišin loukkaa itsensä. Venäjän tämän ketjun keskushyökkääjä, 24-vuotias Andrei Nikolišin, joka pelasi edellisen kauden Hartfordissa. Ja tämä kausi sujui Washingtonissa. Moskovan Dynamo jääkiekkokoulun kasvattaja. Ja tämän tällaisten perusteella niin voimakas vääntöhän siinä on. Venäjältä siis Andrei Skobintseva puolustaja loukkaantui ensimmäisessä erässä aika kovalla prosentilla. Venäjän pelaajia kyllä on loukkaantunut. Petrenko, Krasotkin ovat jo poissa. Nyt Skobintseva on poissa ja nyt Nikolišin sitten vuorostaan talutetaan sinne aitioon. Ja onko todella niin tilanne, että Nikolišinkin joudutaan viemään saman tien pukusuojaan? Aika vaarattomalta näyttävä tilanne siinä oli. Ja kyllä vain niin on. Täytyy sanoa kyllä, että kyllä Venäjällä on nyt tosi huono onne. Siinä muuten näkyy kuvassa juuri etualalla Aleksei Kasatonov. Entinen Neuvostoliiton huippupuolustaja, joka nykyisin on joukkueen eräänlainen yhdyshenkilö, manageri NHL-pelaajien suuntaan. Tšupin aloittamassa Ojasta vastaan. Ja jälleen Tšupin aloituksen voi vie Davidov. Ja pian pitäisi kyllä Suomen saada nyt tasoitusta aikaa, niin saataisiin vielä armotonta yritystä ja taistelua sitten loppuun saakka. Vedot on veitystynyt pitämään kiekkoa hyökkäysalueella. Virta nopeasti pelaa kiekon Jantuselle. Ojanen, nyt siinä oli paitsio tilanne. Ja näin on Numminen Jutila tullut Suomen puolustukseen. Fedotov ottaa kiekon, saa siinä Nurmisen peräänsä. Sieltä tulee Numminen vastaan. Jantunen, ja nyt on Zubinin kanssa tiukka paikka. Nyt sitten tulee rangaistus. 42-10 ja koukkaamisesta lähtee ja Marko Jantunen rangaistus aitioon. Siinä näette kuinka tämä Gazanin vahva jässikkä Aleksei Tšupin pääsee karkuun ja kyllähän siinä tietysti jo Tšupin on lentomatkalla. Gazanin kosmonautti Tšupin ennen kuin Jantunen ehtii hänen edes koskea. Siinä mielessä tietysti vahinko, että Peter Andersson on niin paljon päästänyt läpi menemään näitä koukkaamisia. Ei oikein ole linjan mukaista ollut tämä tuomitseminen. Helminen Linde suomalaisista alivoimapelaajista jäällä Jevan Chinchevon aloittamassa. Ja taas on koottu ketju, jossa pelaa nyt toisenlaisessa Karol Jukki. Ja saapa nähdä nyt sitten, onko siellä normaali ketju. Kyllä Afinogenov, eli Jashinia nyt säästellään. Jashinia, joka tässäkin ottelussa on joutunut paljon uurastamaan jo.
Ja nyt sitten Suomen kannalta pelataan taas tosi tärkeitä minuutteja tässä tämän ylivoiman aikana. Pystyykö Suomi pitämään tilanteen hallussaan? Pystyy. Helminen katkaisee hyvin. Bautin oli varmistamassa. Helminen jälleen Lindin kanssa vahvasti ottaa ylhäältä kiinni. Ja Strömberg ja Lumme suomalaispuolustuksessa, joka nyt siis pelaa parina. Ja Numminen Jutila pelaa parina myöskin. Ja Virta Kiprusov on se kolmas pari. Ja nähdään nyt sitten, käykö Petteri Nummeliin kentällä ottelun kolmannessa erässä. Myllys. Rohkeasti, mutta Afino Genov on katkaisemassa. Hyvin Suomi on pelannut, lähes minuutti on ylivoimaa jo kulunut. Bautin, Afino Genov. Ja taitavasti hän pyörittää nyt kiekon siinä. Karaljuk. Suomen neljä on hyvin kasassa, eikä lähde Karaljukia vastaan. Laukaus etukulmaan, Myllys varmasti sen torjuu. Ja sitten on Strömbergin vuoro, ei saa kiekkoa yli. Bautin, Bautin laukoo ja siinä oli hyvä venäläisohjaus. Sieltä tulee nopeasti veto, uudelleen ohi menee. Ja taas on paikka. Ja Myllys keikkuu siellä kuin akrobaatti ja pystyy pelaamaan tilanteen loppuun saakka ja peittämään. Jero Fejev laukoo ja maalin takana jälleen Strömberg taklaa voimaa.